Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Suomi taas viettää itsenäisyyspäiviään. Aina ja urheiluakin on Suomen historiassa kautta aikaa ja aikojen ja urheilun alkuvuodet Suomessa. 1800-luvun Suomeen levisi Keski-Euroopasta rutiini, kulttuuria, terveyttä ja liikuntaa edistävä elämäntapa. Vähitellen urheilu alkoi spontaanisesti leviytyä. Ensimmäinen suomalainen urheiluseura. Katsotaan, nyt on tämä purjehdusseura. Perustettiin Porissa vuonna 1856 kilpailurheilun. Katsotaan kuitenkin Suomessa alkaneen raviurheilusta, kun valtionajot perustettiin vuonna 1865. Myös valmennusohjeet, ennätystilastot, urheilulääketiede, kansainväliset kilpailukontaktit sekä sanomalehtien urheilukirjoitukset saivat alkunsa hevoskilpailuista, joissa ne levisivät muuhun urheiluun. Kilpailurheilu alkoi yleistyä 1800-luvun alkupuolella. Ensimmäiset yleiset hiihtokilpailut järjestettiin Tyrnävällä 23. maaliskuuta 1879. Ulkomailla suomalaiset kilpailivat ensimmäisen kerran 1892 Tukholmassa, missä suomalaiset hiihtäjät Juho Ritolan johdolla ottivat kolmoisvoiton 30 kilometrin matkalla. 1800-luvun lopussa Suomessa oli 340 urheiluseuraa tai alajaostoa, joissa harrastettiin tai 20 urheilumuotoa. Suosituimmat urheilumuodot olivat ammunta, purjehdus, luistelu, voimistelu ja hiihto. Vuonna 1898 luisteltiin Helsingissä Euroopan mestaruudesta ja Euroopan mestaruuden vei myöhemmin arkkitehtinä tunnettu suomalainen Gustav Estlander. Suomen urheilun ensimmäinen maailmanmestari oli myös pikaluistelija, kun Fredrik Waldheim voitti maailmanmestaruuden Tukholmassa 1901. Läpimurto suomalaisen huippu-urheilu teki Tukholman olympialaisissa 1912, jolloin kestävyysjuoksija Hannes Kolehmainen voitti 3 kultaa ja hopeaa. Hänet sanottiin juosseen Suomen maailman kartalle. Kylläpä suomalaiset ovat värikkäästi 1800-luvulla ja sieltä lähettäen. Joitakin urheilijoita on pakko kuitenkin nostaa esille, mitä suomalainen urheilu on. Sehän on muutamia hienoja nimiä tältä, niin tämä on tuohon Paavo Nurmi. Paavo Johannes Nurmi, 13. kesäkuuta 1897 syntynyt Turussa, 73 Helsingissä kuollut, eli oli suomalainen 9-kertainen kestävyysjuoksun olympiavoittaja. Nurmea on kutsuttu niin kaikkien aikojen olympiaurheilijaksi, kun 9 kaikkien aikojen yleisurheilijoista juoksijoiden kuninkaaksi ja lentäväksi suomalaiseksi. Nimitetty Nurmi on kesäolympialaisten historian kolmanneksi menestynyin urheilija ja menestynein yleisurheilija. Nurmi voitti vuosina 1920, 1924 ja 1928 olympiakisoissa yhteensä 9 kultaa ja 3 hopeamitalia. Mitalle lisäksi hän teki urallaan 20 henkilökohtaista ja 2 viesti maailman ennätystä. Urheiluuransa jälkeen Nurmi toimi juoksuvalmentajan sekä menestyneenä liikemiehenä muun muassa rakennus- ja vaatealalla.
Joo, siinä sitä on nykyurheiluunkin, että tässä olisi paljon opittavaa nykyurheilussa, että mitä olisi niin kuin suomalainen urheilu. Sitten täällä on näitä, otetaan tähän sitten heti uutta. Sitten on Tiina Lillak. Vähän erikoinen nimi, mullekin vähän tuntematon. On suomalainen urheilunsa päättänyt keihäheitti olympiamitalisti ja maailmanmestari Lillak heitti keihänheiton suomenennätyksen 11 kertaa. Lillak oli 1980-luvun alusta sen puolen väliin saakka maailman parhaita naiskeihänheittäjiä. Hänestä alkoi suomalaisten naiskeihänheittojen arvokisa menestys. Voitaisiin pitää varmasti häntä varmasti naiskeihänheittäjien äitinä suomalaisen esikuvana. 29. heinäkuuta 1982 Lillak heitti Helsingissä uuden maailmanennätyksen 72-40. Tuloksen rikkoi kuitenkin saman vuoden syyskuussa kreikkalainen Sofia Sakaroffa. 74-20 saman vuoden EM-kisoissa Lillak jäi neljänneksi tuloksella 66-26. Seuraavana vuonna Lillak oli maailman tilaston ykkönen. Hän otti maailman ennätyksen uudelleen haltuunsa heittämällä Tampereella 13. kesäkuuta 1983 tuloksen 74-76. Tämä säilyy Suomen ennätyksen ja alle 23-vuotiaiden maailman ennätyksenä vuoteen 1999 asti, jolloin keihäsmallia muutettiin maailman ennätyksen. Se säilyi kesäkuuhun 1985 Helsingin MM-kisoissa. Vuonna 1983 Lillak heitti kotiyleisön edessä viimeisen heittollaan voittotuloksen 70-82 kauden aikana. Hän ei hävinnyt yhtään kilpailuja, heitti 16 kisassa 70 metriä. Seuraavan vuoden olympialaisissa Los Angelesissa 1984 Lillak saavutti tuloksen 69 hopeaa, vaikka takana oli vaikea kausi. Ennen elokuun kisoja Lillak oli pystynyt osallistumaan ainoastaan kolmeen kilpailuun. Kaikki toukokuussa seuraavan arvokisat EM-kisat kesällä 1986 toivat neljännen tilan tuloksella 66-66. Kesän 1987 MM-kisoissa oli tulokset rikkonaiset kauden jälkeen kuudes tila. Saulit olympialaisissa 1988 Lillak ei selviytynyt karsinnasta heitettyään tuloksen 69 seuraavana vuonna 1989 hän heitti ainoastaan 5 kilpailua vuonna 1990. Lillak voitti viimeisen Suomen mestaruuden kesän EM-kisoissa Spiritissä. Lillak oli 10. Tokion MM-kisossa 91 toistuu Saulik kohtalo. Lillak ei päässyt karsinnan läpi. Kausi oli muutenkin vaikea, eikä Lillak heittänyt kertaakaan yli 62 metriä. Tiina Lillak lopetti kilpailuuransa kesällä 92. Urheiluuransa jälkeen Lillak on toiminut yksityisenä elinkeinoharjoittajana hierojana. Joo, siinähän sitä on niinku tämmöstä niinku suomalaista urheilun historiaa. Se on, en näitä nykytähtiä, tähän varmaan otetaan näitä vanhemmasta päästä, mitä emme niin kuin, ja otetaan tuohon ja tietysti
pakko ottaa varmaan tapahtumiakin tuohon, mitä Suomessa on myös järjestetty ihan isoja tapahtumia. Suomessa järjestetyt urheilutapahtumat. Suomessa järjestettiin säännöllisesti urheiluarvokisoja. Suomalaiset urheilujärjestöt hakevat joka vuosi useita arvokisoja järjestettäväkseen. Vuosina 2000-2005 Suomessa järjestettiin olympialajeissa yli 100 kansainvälistä arvokisaa. Merkittävintä Suomessa järjestetyssä urheilutapahtumassa on vuoden 1952 Helsingin olympialaiset. Yleisurheilun maailmanmestaruuskilpailut on järjestetty vuosina 1983 ja 2005. Yleisurheilun Euroopan mestaruuskilpailu on järjestetty Helsingissä kolmesti. 71, 94 ja 2012. Jääkiekon miesten MM-kilpailut Suomessa on pidetty 65, 74, 82, 91, 97, 2003 ja vuosina 2012 ja 2013 jaetut Ruotsin kanssa. Naisten MM-kilpailut on järjestetty Suomessa vuosina 92, 99, 2009 ja 2019, eli 2019. Jalkapallon naisten EM-kilpailut on pidetty Suomessa 2009. Et värikästä on meidän lyhyt tämmönen pienen itsenäisen reilu 100 vuotta vanhan valtion historia alkaa jo sieltä, kun on jo Venäjän tsaarin ajoiltakin, että mulla tässä on varmaan oikein näitä, ei löydy tuota historiaa siitä, mutta Suomihan pelasi aikoinaan 1912 arvokisoissa, jalkapallon kisoissa, niin ensimmäistä kertaa Italiaa vastaan, kun pelasi reilu 100 vuotta sitten, tosin punaisessa peliasussa, koska tsaarin alaisuudessa pelaavan joukkue, niin joukkue voitti Italian. Sitten vähän reilu 100 vuotta sitten, niin pelattiin uudelleen, mikä oli lopputulos sitten, että tuliko voitto taas kerran, että tosi nyt itsenäinen maa, mutta kyllä näitä on, historia on täynnä varsinkin suomalaista urheilua ja hienoja tapahtumia. Ja myöskin ne vuosi, kun Suomessa ei voitu jääkiekon MM-kisoihinkaan ei voitu osallistua, kun ei ollut, oli ulkojäät. Ja tietenkään. Ei ollut sitä jäätä, niin ei voitu osallistua, kun ei ollut, urheilijat ei ollut päässyt jääkiekkoilemaan, niin Suomi ei voinut osallistua jääkiekon MM-kilpailuihin tästä syystä. Että näitähän on sitten aika mielenkiintoisia juttuja, mitä luonnostaan pääsee MM-kisoihin osallistumaan, kun on sitä jäätä ja näin, mutta ennen kuin jo halli on ollut. Ja ensimmäinen paikka, missä on jääkiekkoa pelattu, niin Kaisaniemen puisto, jossa sitten Helsingin Jokerit KHL-aikakaudella pelasivat sit tämän ulkoilmaottelun, ensimmäisen KHL-runkosarjaottelun, niin ulkona siellä, niin historiallinen paikka. Kaisaniemen puisto, että se on paikka, missä on ensimmäisen kerran pelattu jääkiekkoa koko Suomessa. Että siellä ei ole kyllä paljon pelailtu aikaisemmin sitä. Että näin, että se on paljon mahtuu. Ei niitä paljon kisoja mahdu siihen tähän reilun 100 vuoden aikaa, että miettii, mihinkä Suomi on osallistunut, niin ei niitä paljon mahdu sitten niitä kisoja, mihin Suomikin on osallistunut, että
En tiedä, mistä syystä sitä sitten on, onko ollut teidän urheilijoita ollut vai mitä tässä, mutta ei 100 vuoteen mahdu. Se on yllättävän pieni aika niin kuin valtion historiassa, että jos täältä oli sitten vielä näitä historiaakin katsotaan, niin mikäs täällä nyt oli tämä yksi mieleenpainuvin erikoisum itse kuolen kestävyysjuoksija, niin se on mitäs se oli tuosta? Niin joo, tämä yleisurheilun puolelta kun mennään, katsotaan, siellä on tämmöinen kuin niin joo, Lasse Viren, joo. Ja tuossa mainitsemattakin, niin suomalainen kestävyysjuoksija ja nelinkertainen olympiavoittaja sekä entinen kansanedustaja. Vire voitti 5000 ja 10 000 metrin juoksun 1970 Münchenin ja 1970 Montrealin olympiakisossa. Hän juoksi uransa aikana lisäksi kolme, eli se on niin kuin, joka on aina voittanut sekä 5000 että 10 000 metrin juoksumatkat peräkkäisessä olympiakisossa. Viren muistetaan erityisesti hyvin Münchenin kesäolympialaista, jossa hän 10 000 metrin matkalla kaatui, mutta onnistui sitä huolimatta juoksemaan kultaa uudella maailmanennätysajalla. Se on aika kova, kun kaatuu 10 000 metrillä. Itse on 10 000 juoksija, niin se on raaka matka, mutta kyllä se on niin kuin, sä et sitä lähde kovaa juoksemaan. Että semmoisella vauhdilla, miten sä itse sen pystyt juoksemaan. Että sä et lähde kärjen mukaan. Meet omalla tasolla. Että sä niin kuin, se niin kuin, että 10 tonni, niin se juokset sen semmoisella vauhdilla just, että se jaksaa juosta. Tietenkin, jos se riittää kärkeen, niin sitten se juostaa tietenkin. Siinä on niin kuin suomalainen urheilu, niin kyllä se on tunteita herättävä. Ja me on saatu pietty itsenäisyyskin kasassa, vaikka sen Stalinkin yritti sen monta kertaa ottaa pois ja hävittää Suomi ja näin. Ei onnistunut vaan, että kyllä me siis sukas kansa ollaan, että sinnekin vähän kiitosta taivaan isälle, että meillä on tämä itsenäinen maa. Hän suojelee sitä, jos olemme vain uskollisia hänelle. Hyvää itsenäisyyspäivää. Arvostetaan sitä urheiluhistoriaa ja tehdään sitä lisää, sitä historiaa. Moikka.